vahingoisesti ekskursiolle. Olisiko managerille jotain? Hello everybody. Vanta, ei tässä ole mitään järkeä tommossa paskan jaamissa. Pojat asuu oikeesti siistimmin kuin meikäläinen. Sen verran haisee tuo olut, että on saattanut ehkä maistua äile illalla. As you can see, we are drinking some beer. Täytyyhän se. Se teki pikkasen yskeä. Alkoholi en minä en juo. Pasisti käveli alkoholi. Aatana. Minä turvaan vien tämän minttupullon. Tänään puoli 7 taas periaatteessa. Kello 8 aamu, lauantaina. Elikkä 7. päivä putkeen. Vai. Oho. Siis niinku otetaan huomioon se, että mistä lähettiin tähän tilanteeseen. Sehän on semmonen homma, että tänäkin vuonna ronkeli trunkkaa. Tästä tulee yllätys jätkällekin. Jos minä olisin nainen, niin panisin sinua, koska tuoksut niin hyvälle. Man's gotta do what a man's gotta do. Pitäkää hauskaa ja nauttikaa elämästänne. Turvallisuus syystä, että ei vaan satu mitään pikkuvahinkoja, niin... Joo. Ei muuta kuin tuota niin ne... Sikaa uuniin vaan ja... Tain aina ei voi voittaa. Ei vittu voi todellakaan voittaa. Vaikka meistä jotkut on ehkä väsyneet kautta nukahtaneet, mutta jotkut kuitenkin jaksavat jatkaa toimintaa. Sun ilmesi kertoo sen, että ihan kuin olisi saanut tällin. Sieltä Vesan pakarat vilkkaa. Kyllä. Kyllä. And we have a driver McLaren, as you can see. Harvalla saksalaisella yhtä paljon munaa. No hirviä näkyy, kyllä siellä sun täällä. Kyllä niin, minä oon ihan samaa mieltä, niin. Eilen ollut Phil Collins starra, niin tänään on Jim Simmons känni. Sori, kissapuusta pois. Ja kohta tippuu kissapuusta pois. Peace and rock and roll forever, man! Rakas videopäiväkirja. Nyt on haettu auto, kello on 10 aamulla ja nyt olisi tarkoitus lähteä nukkumaan muutamaksi tuntia. Ja autohan näkyy. Paskan jauha, mistä tuu tommonen? And we will continue just a little bit later. But